No niin, ja taas olisi tämmönen unbox-kiuvasvideon aika. Mullahan oli tämä vanha kiuvas, tämmönen Narvin Black 24. Ja se mä ostin noin 2 vuotta sitten sen ja nyt se meni sitten puhki. Puhki meni, että kyllä nämä on paskoja, jos nämä vaan niinku 2 vuotta vaan kestää, että tuolta se on mennyt molemmin puoli. Täällä näin. Näkyy reijät ja eikä enää lämmittänyt sitten saunaa. Täällä on kans, että tää on ihan puhki eikä. Katsotaan. Täältä tulee joo. Että kyllä nää on pasko. Jos haluatte edellisen videon katsoa, niin mä laitan tuon linkin tuohon kuvaukseen. Että tätä edellinen kiuvas oli Harvian kiuvas. Ja se muistaakseni kesti 5 vuotta, mutta tämä Narvi kesti vaan 2 vuotta. Tai tarkalleen 2 vuotta ja 2 kuukautta. Että tuolta näkee että 23 malli. Että kyllä nämä on aika hepposia nämä kiukaat. Tostakin se on mennyt vähän jo puhki. Että en tiedä. Tämä maksoi silloin muistaakseni joku 700 ja nyt tää uusi Narvi Kaamos 20, niin tää oli noin 500, että se on pikkusen halvempi. Myyjä sanoi, että se on ihan saman kokoinen, mutta en tiedä sitten. Tähän menee, vanhempaa meni 80 kiloa kiviä ja tähän menee sitten 60 kiloa. Mutta on nää kyllä, jos nää vaan 2 vuotta kestää, niin on nää kyllä aika paskoja. Itse mä nyt on saunonut kerran viikossa, 2 kertaa viikossa, että laittakaa sinne kommenttikenttään, että pitäisikö nämä niinku kestää sitten vähän kauemmin, mutta mun mielestä tää on kyllä surkea. Miksi mä sitten ostin tämmösen samanlaisen, niin saman merkkisen, niin viimeksi oli semmoisten noiden putkien kanssa vähän ongelmia, että mulla on niinku samanlaiset putket tuolla tonne savupiippuun, niin sitten on vähän helpompi ehkä asentaa. Ja siinä olisi ollut paikallisessa rautakaupassa, olisi ollut näitä Harvian kiukaita, mutta mä ajattelin, että otetaan nyt taas tämmönen samanlainen. 2 vuotta, niin nää näköjään sitten kestää. Tai sitten on jotakin tehnyt väärin, mutta en mä tiedä sitten, mitä tässä on sitten tapahtunut. Mutta aletaan aukaisee tätä uutta tästä puukkokäteen. Ja hieman on pettynyt oloja, eikä oikein noissa rautakaupoissakaan oo mitään muuta merkkiä kuin tätä. Ei ole mitään muuta merkkiä kuin Harviaa ja sitten tätä Narvin kiuvasta. Sitten on sitä, mikä se on se, patakiuvas on, mutta siinä oli vähän niin kuin mun mielestä vähän pienempi tuo. Ehkä seuraavaksi pitäisi ottaa tuo patakiuvasta ja teettää sitten jossakin, mutta kyllä nämä on niin kertakäyttötavaraa. Tää näyttää ihan
oikeastaan samanlaiselle kuin tämä, että ihan toiseen mahtuu vähän vähemmän kiviä. Tähän sitten 20 kiloa vähemmän tähän malliin. Katsotaan mitä täällä luukussa. Täällä on ihan piippu ja sitten ohjeet. Tämähän nyt pitää tässä ulkona polttaa, että noin myrkyt palaa pois ennen kuin sen vie sitten tonne sisälle. Katsotaan toi, milloin se on tehty. 25 vuonna, että tää on ihan Made in Lapland. Narvi Oy. Taitaa olla Narvi ja Harvia ihan levatettu samasta tehtaasta, että samasta tehtaasta kuitenkin laitetaan vaan eri merkki. Mites tuo lähtee irti? Että onko täällä sitten joku? Se pitää sitten ottaa vähän. Lähtisikö se? En tiedä miten se lähtee. Tälleen nitkuttamalla se näköjään lähti. Ei muuta kuin laitetaan tuo piippu tohon ja toi. Tää laitetaan sitten tuonne. Sitten aletaan polttaa. Joo, tänne varmaan pesällinen pitää laittaa, että tässä ulkona taas. Katsotaan sitten 2 vuoden päästä, että ostetaanko sitten taas tämmönen samanlainen. Joo. Hyvin se näytti syttyvä ja piipusta nousee jotakin. Töhötin tähän minä nyt, että en tiedä sitäkin mä ajattelin, että onko mä sitten tuhonnut tuon tuolla töhöttimellä, kun mä aina sillä sytytän sen, mutta en mä sitä kauvaa sitä lämmitä, että vaan että noi puut syttyy tällä töhöttimellä. Ja tähänkin on yhden kerran vaihdettu kiuaskivet. En tiedä sitten kuinka usein niitä pitäisi vaihtaa, mutta minä vaihoin ne. Et siinä on ollut niinku kahet kiuaskivet, että pitäisikö niitä sitten vaihella puolen vuoden välein vai miten se sitten menee, mutta kyllähän se luulisi, että se pitäisi niinku kestää tuo kiuvas, jos sillä on nyt 100-200 kertaa saunottu, niin se meni paskaksi. Mistään niinku vuotaa, että piipusta tulee höyryjä, alkaa hieman haisee maali. Joo, siellä se ihan hyvin toimii. Narvi. Mikä tää oli tää Narvi Kaamus 20 on tää merkki. Tää myyjä sanoi, että ihan samanlainen kuin tää Narvi Black 24. Tähän mahtuu 80 kiloa ja tähän 60 kiloa. Sitä en sitten tiedä, että pitääkö nämä paikkansa. Enää voi oikein luottaa mihinkään, että kaikki on tämmöistä kertakäyttötavaraa.
arinaa tähän ei ole ikinä vaihdettu tähän vanhaan, että se on ihan, sitä täytyy ottaa. Mä muistan, että ennen meni noin arinat meni, mutta nyt menee nämä. Näissä pitäisi olla kai 10 millistä tää pelti, mutta en tiedä, kyllä on nää romuja. Katsotaas näissähän on takuu just se 2 vuotta, että kyllä ne on testanneet varmaan ja että se just kestää se 2 vuotta. Narvin kiuvas toi. Vanha narvi kesti sen 2 vuotta ja 2 kuukautta ja jos se olisi varmaan mennyt rikki, niin se olisi ollut kyllä minun syy siinä, että kyllä ne varmaan aina jonkun löytää, että se on asiakkaan vika, että kyllä nämä, en mä tiedä kyllä. Seuraava kiuvas kyllä jostain menee 2 vuoden sisällä tämäkin puhki, niin en tiedä, mikä on sitten se kiuas. Laittakaa sinne kommenttikenttään, että mitä suosittelette. Että mulla on ollut noita harvian kiukaita ja sitten ollut nyt 2 narvia, että miten ne sitten toimii. Se varmaan pitäisi joltakin hitsarilta sitten pyytää, mutta sekin sitten maksaa, kun nämä kertakäyttökiukaatkin on aika arvokkaita. Sieltä sitä savua tulee, tai se on tuommoista, alkaa nuo maalitkin kupruamaan. Tää aika nopeasti tää kyllä lämpenee, tää aika tehokkaan olonenhan tämäkin on. Minähän en ole tällä kiukalla en ikinä lämmittänyt kauheita löylyjä, että siinä 75 ja 80 asteen oli se lämpötila tuolla mittarilla, että en tiedä miten se sulaa sitten tolle, että mikä on syynä. Mikä on sitten syynä, että tolle ei sulaa? Joo. Hyvin se toimii tuo. Seuraavat 2 vuotta. On se. Hyvin tää näyttää toimivan, että ihan hyvin. Otellaan nyt tää vielä haisee, niin haisee tää, niin antaa ihan varmaan ihan kunnolla se käristyä nuo maalit. Että en mä tässä nyt ala varmaan mitään muuta sitten kuvaile, kun noita asennusvideoita varmaan se on nettipullollaan, mutta jos tykkäsitte videosta tai teillä on jotakin kommentoitavaa, niin laittakaa sinne kommenttikenttään, että mikä on niinku paras kiuvas, että onko se narvi vai narvi. En tiedä, vittu, nämä on tämmöisiä näköjä aika kertakäyttöisiä. Ei muuta kuin kiitos ja näkemiin.